Varhain juhlapäivän aamuna kaupunkilaiset kerääntyivät katujen varsille. Puusta kyhätty, suden nahoilla päällystetty, Vilges Kumpe hinattiin kaupungin keskustaan. Lappoonjalaiset valmistautuivat heittämään suden koriin kaikenlaisia lahjoja. He uskoivat, että niiden ansiosta tunturissa asuva jättiläissusi pysyisi koko vuoden suopeammalla tuulella. Mitä sä äiti nyt sanoo? Vilges Kumpe tarkoittaa valkoista sutta. Tuokoon turkin lämmitin onnea. Hihkui Jeppe lämmittimen viuhuessa sutta kohti. Pete lahjoitti vanhan kampansa. Tämä auttaa karvan lähtöaikaan. Hän vitsaili. Karnevaalivieraat aloittivat piiritanssin suden ympärillä. Samassa talojen takaa ilmestyi valtava tumma hahmo. Harmaa jättiläissusi. Aikaan. Tuokoon turkin lämmitin onnea. Vilges Kumpe. Samassa talojen takaa ilmestyi valtava tumma hahmo. Tuokoon turkin lämmitin onnea. Ihmiset kirkuivat hädissään ja pakenivat suin päin sivukaduille, sillä he uskoivat suden suuttuneen. Tässä ei ole kaikki kohdallaan. Hämmästeli Pete ja piiloutui suojaan kuistin kaiteen taakse, Velho, Jepen ja Pontiakin seuraksi. Susi katosi yhtä nopeasti kuin oli saapunutkin. Mutta mitä ihmettä, se vei mukanaan Velho, Jepen ahmantorjunta härvelin. Tässä ei ole kaikki kohdallaan.
plats. Pelokkaat kaupunkilaiset kerääntyivät velhojepen luo. Yksi julisti, että tunturin jättiläissusi oli suuttunut huonoista lahjoista. Siihen ehdotti toinen, että tyhjennettäisiin säästöpossut ja vietäisiin rahat tunturiin. Tchot, tchot! Tässä on selvästi huijauksen makua. Velhojeppe on oikeassa. Keskeytti Pete. Minä ja Pontiac tutkimme suden jättämät jäljet. Sudesta irtosi ahman karvoja, ja kaiken lisäksi sen tassuista jäi telaketjun jäljet. Ahma pahma pakana. Se oli siis arska ahma. Tchot, tchot. Tässä on selvästi huijauksen makua. Sudesta irtosi ahman karvoja. Velhojeppe on oikeassa. Sudesta irtosi ahman karvoja, ja kaiken lisäksi sen tassuista jäi telaketjun jäljet.